Tämmönen pukuhuoneen remontti olisi tässä edessä, kun tarvitsisi vähän saada väriä seinään. Ja tuossa on vanha muuri ja mä laitan siihen tuommoista hiertopinnotetta sitten harmaan väristä, tuommoista serpoa ja katsotaan miten se onnistuu. Että saa nähdä riittääkö laasti, mulla on tuossa vajaa ämpärillä sitä jäljellä. Että mutta ruvetaan läästimään sitä siihen ja katsotaan minkälainen lopputulos siitä sitten tulee. Siinä on vähän piippua paikattu. Siinä on pieniä halkeamia, mä kokeilin koputella, mutta on kiinne vielä ihan hyvin, ettei ole. Siinä on pelti ollut ennen ja se on elänyt. Siellä on valurautakehys tuo piipussa, niin se kun lämpenee, niin se aina elää siitä kohtaa vähän. Ja niin. Siinä on vanha pellin paikka. Tässä on varmaan Porin Matti ollut joskus saunassa. Ja ei mitään, mä rupean vetelemään lastia seinää ja katsotaan, minkälainen sitä tulee. Joo, hierretään tämmöisellä lastalla nyt sitten se tuohon seinään. Saadaan siitä tasainen ja saman näköinen sitten. Jaha, siellä on joku naula, täytyy ottaa pois, kun vanhoja jotain tartuntanauloja laitettu sinne. Nämä nurkat mentävä tarkkaan, että tulee näpin näköinen. Täytyy vähän kumpaakin seinää tässä samaan aikaan vedellä. Ja tämä on semmoinen laasti, kun tämä on semmoista julkisivu pinnotetta, niin tämä on niin varmaan kaiken paras, kun se ruiskun kanssa laittaisi. Ja kun tätä käsin hiertää, niin se on tehtävä silleen aika joutusaan, ettei tule kauheasti mitään työsaumoja. Se muuttuu eri väriseksi sitten, kun se on kuivunut, että täytyy touhuta silleen joutusaan. Niin pistetään hetkeksi kamera tuohon sivuun ja koitetaan hiertää siitä nätti. Noin, se saatiin siihen laitettua. Ja täällä on tämmöiset eksoottiset värit, kun tämä on 60-luvulla tehty sauna. Ja täytyy hiukan ehostaa sitten listat vielä pyyhkästä puhtaaksi, niin kuin laasti kuivuu. Ja siellä on tämmöinen pieni patti tuossa reunassa, niin se on tiili ulkona, siellä niin en viittinyt ruveta piikkaan, että täytyy sitä vähän vanhaakin jättää saunaan, että on sitten jotain muistoja. Mutta tällä tavalla se menee tästä. Joo, tällä lailla se menee. Se on semmoinen serpohiertopinnote ja tämä on vaalea harmaa väriltään. Että katsotaan, mulla on tuossa laastia vielä vähän ämpärissä, että riittääkö se tuohon piippuun, mutta jos se ei riitä, niin piippu voidaan sitten pistää vaikka eri värillä tai hakkeen lisää sitten samaa tavaraa, mutta on komiat on ovet, kun on tuommoista oranssia väriä ja ei haittaa, täytyy olla vähän vanhaa stailia tässä, että pikkasen pistetään harmaata, niin se on varmaan ihan ennenkin ollut ihan samoja värejä. Jaha, koiruus tuli tutkimaan, että mitä täällä oikein tehdään. Menes ulos. Noniin, menes ulos. Mene. Sinne. Oi. Selvä, ei mitään. Mä jatkan tässä hiertämistäni.
koitetaan saada valmiiksi. Joo, kyllä se laasti siihen riitti, että vielä olisi toi piippu tossa, kun tarvitsisi laittaa. Katsotaan, piisaako se siihen. Ei ihan laasti riittänyt. Nyt jäi toi piipun kohta tekemättä tosta ja täytyy hakea varmaan vähän lisää taikka sitten maalata toi. Siinä ei menisi kyllä kuin 5 kiloa, vajaa 10 kiloa korkeintaan. Ei viittisi 25 kiloa ostaa. Että. Mutta tämmönen siitä tuli ja katsotaan huomenna minkä värinen se on. Se aina jännittää seuraavana päivänä, kun se kuivuu, että onko se kirjava kuin tilkkutäkki vai onko se yksivärinen, mutta huomenna se sitten näkee. Ei muuta kuin jäädään odottelemaan. Tämmönen. Se oli tosiaan, se oli Serpon hiertopinnote ja siinä on millinen kivi. Ja se ihan lastan kanssa tuohon seinään vedetään ja sitten se hierretään. Mä laitoin tähän pohjalle, niin kuin piippuunkin, se kiiltelee. Kiiltelee tolla tavalla. Mä pistin siihen semmoista tartuntaprimeria. Ja nyt siinä on valmis pohja, että jos sen sitten hiertää taikka maalaa, niin siihen ottaa sitten hyvin kiinni. Täytyy nämä seinät tässä sitten vielä käydä läpitte ja ehostaa, että tulisi vähän sitten kodikkaampi tästä. Mutta katsotaan sitä sitten tuonempana. Tämmöstä touhua tällä kertaa.